Lähtee sitten pienellä tarjoamaan. Hyvin löytää Lahden ja sieltä tulee playoff-kauden ensimmäinen maali. Ja Sofia Lahti on sen tekijä ja siitä lähtee sellainen Antti Spiperi sieltä jalkojen juuresta. Seuraamaan vähän tarkemmalla silmällä Lahti. Hyvä katko. Ja sitten on Vileniuksella paikka ja loistavasti on Elsi Kangasarju tilanteen tasalla. Ja saman tien sitten jälleen joutuu purkamaan. Kyllä on niitä pelaajia, kyllä jaksaa. Mennä kyllä sitten illasta toiseen samalla temmolla ja pikkasen kovempaa, kun rupeaa playoffsit sitten jälleen. Loistava katko ja nyt on Mannisella paikka. Kääntää sinne ja Johanna Homi pistää sinne alakulmaan. Ja nyt on pakko sanoa, että ei välttämättä ollut Homilta sellainen viimeistely, mitä itse lähtee ajattelemaan, mutta kaikki lasketaan ja näin kotijoukkue siirtyy 2-0 johtoon. Hämäläinen uudestaan ja hyvin tiiviinä timanttina pysyy tällä hetkellä vieraat ja tiivisti ja sitten Hämäläisen paikka tulee. Pitkä kangas tarjoilee ja Hämäläinen pääsee one-timerilla läpsäyttää ja se on 3-0. Ja nyt on vauhti sitä luokkaa täällä Blackboxissa, että täällä rupeaa pikkuhiljaa liitokset natisee ja kitisee. Katajisto vastaaja. Hyvin maltilla jälleen pysyy pallossa, pyrkii pelaamaan ehkä pikkasen liian rohkeastikin ja pehmeästi, menee sitten pitkä kangas. Ja nyt tarjoillaan sitä paikkaa ja siellä on tolpassa ensimmäinen kerta. Suhosen Pinja ei tätä tilannetta kyllä tunnistanut, että oli ihan tyhjä rysä siellä eessä, kun siellä oli pitki poikittaja toistamiseen ja loistavasti nyt pitää kyllä tällä hetkellä Kataja. Joukkuetta on pystyssä, sitten Kauppila on kurssittu kasaan ja tässä vaiheessa sitten pyritään nopealla käännöllä tulemaan. Sitten Homi lukee tilanteen hyvin. Ja nyt tulee Homi läpi ja tolpassa käy ja Elsi Kallengasarjulta. Loistava kaksoistorjunta sieltä perässä. Rytkönen pelaa sinne maalin taakse ja sitten tullaan maalin eteen ja Kataja. Ja kaksi torjuntaa sieltä ja saman tien Kylmäluoma on jo mennyt syvään sinne laitilalle, joka tulee ensimmäisen pelaajan ohi. Eikä Suhosellakaan enää hirveätä intoa lähteä pelaamaan. Sitten Kylmäluoma vetää siihen Järviseen. Järviseltä hyvä peitto, sitten jälleen hoilistava kääntö. Ja nyt on Järvisellä ja sieltä tulee hieno viimeistely. Jasmina Järvinen näyttää, että ei haittaa, vaikka tässä ensin painaa 2 minuuttia ylivoimaa ja ottaa vielä 1,5 minuuttia vastaan, niin kyllä vielä riittää intoa lähteä vastaiskuun. Ja Hana, vaikea syöttö tulee Puroselle, mutta Purohonen pääsee hyvin siihen sitten pitkä kangas. Pyrkii pelaamaan syvään, sitten lukee pelin hienosti! Ja nyt on Natalia pitkä kangas. Loistavaa viimeistely siinä ja se pääsee kyllä sitten siihen pompulle ja se oli sellainen tahtomaali, mitä Natalia on oottanut ja se on playoff-kevät sitten auki myös pitkäkankaan osalle ja hieno viimeistely. Samaan tien Vilenius nostaa paineen ja hienosti on paine purettu, kun Ylikojola tulee ja loistavasti tuleekin ja Kataja pitää omansa jälleen. Kunnolla lyödään sieltä, kun paikka tulee. Sitten Nurman ja Jokinen on siellä ottanut jonkunnäköisen pieneen. Ja jälleen tulee uutta paikkaa ja sieltä tulee maali. Siinä kyllä kerjää kotijoukkue verta nenästä. Ja Nurmani, millä kyllä tietää sen, että kun on paikka, niin kyllä maistuu meinaa. Siinä on niin sanottu pukukoppi maali, siitä ei pääse mihinkään. Ervi on ollut tässä erässä kyllä ehkä pikkasen paremmalla pelin päällä. Saman tien uutta paikkaa ja tästä vielä kun roiskasee yhden, niin sen jälkeen voi sanoa, että siellä on sinisellä ehkä pieni miettiminen. Ja uutta paikkaa! Ja kyllähän se vaan näin on, että maalin peli, kun Rytkönen pistää palloa uudestaan. Ja nyt on sellainen hetki, että 10 sekuntia pitäisi kotijoukkueen vielä jollain keinolla selvitä. Kaikki on mahdollista. Rytkönen tulee sinne ja tuli kyllä melkoisella pöhinällä sisään sitten. Vilenius ja lähtee saamaan tien haastamaan ja se on 3. tolppa. Ja sitten Laitila ja sitten menee Upponen ja tulee ja kävelee loppuun asti ja sitten on jälleen uutta paikkaa. Ja Hämäläinen ja nopealla jälleen eteenpäin. Tulee ja jättää sinne kulmaan sitten Purhonen. Kolliin seuraa. Ja hyvin on jälleen lapa oikealla puolella ja loistava. Ja sitten siellä on kakkospallossa. Kristiina Kauppila ja Voivaliini tulee hienolla. Hienosti kävelee kyllä Voivaliini sisään ja kakkospallossa sitten Kristiina Kauppila. Ja ai hettien, että Kauppila näitä maaleja kyllä kaipaa. Meinaa runkosarjassa tuli 2 kappaletta ja nyt on playoff keväässä saman tien. Jälleen pomppii siellä siihen malliin, että
Nyt pitäisi vaan kääntää ja Homihan tekee kyllä sen mielellään. Ja tulee ja löytää siellä Selinummi ja Kangasharjulta loistava kaksoistorjunta. Ja Ylikojala tulee siihen vierelle ja sieltä tulee Suhonen lyömään painetta, mutta Laitila ahtaasta paikasta löytää Lahden. Sitten tullaan nyt koko viisikon voimia. Loistava raketelu ja nyt Elli Kylmäluoma näyttää, että kiitos. Kiitos tarjoilusta ja erittäin vapauttava maali. Hieno sommitelma. Ylikojola eikä saa vetoa aikaiseksi vieläkään. Ja sitten tulee ja Kataja nappaa tämän ja pitää sen muutaman sekunnin ja katsoo, että missä se on se Homi. Ja Homi tulee ja kääntää tyhjästä ohi Järvinen siellä. Ja nyt enää 20 sekuntia, kyllä se sellainen homma on. Hyvät naiset ja herrat, että kotijoukkue tulee tämän ensimmäisen ottelun hoitamaan. Se on päivänselvä asia. Siitä ei tule kahta sanaakaan, vaikka vielä tullaan. Ja kokeillaan ja Kataja nappaa. Ja sitten Rytkönen siellä, sitten Laitila. Ja kääntää peli toiseen päähän. Ja väkisin työntää sen sinne. Ja enää 5 sekuntia yleisö. Ja uutta paikkaa ja herkutellaan vielä. Ja voi Valiini herkuttelee hyvällä peitolla. Kova taisteluhan sitä saatiin. Siitä ei pääse mihinkään.